Terve. Terve. Onks täällä viileä? Tietenkin. Seuraavaksi vinkki vitonen nälkäisille ihmisille. Ota pienempi kulho, niin tuntuu, että ruokaa on enemmän. Täällä sitten vähän muutakin kuin kannaa, mutta ne on vaan tuolla hyvin piilossa. Ei sillä, että olisi nälkä, mutta oli kaikki muut pyykissä, niin oli pakko ottaa tämmönen pikkukulho. Mutta se toimii. Tosi iso tekijä on myös se, että mitä se mieli sanoo. Ja sen takia se ruoka kannattaa myös tehdä semmoiseksi, että se maistuu hyvältä, koska se vaikuttaa muun muassa ruoan sulatukseen. Ai niin, mähän en muistanut esitellä teille uusi hiustenleikkuukone. Se vanha oli tosiaan semmoinen, että sillä ei kerennyt edes tukkaa ajaa, kun siitä loppujen virtaa. Nyt on nostanut tällaisen. Tääkin on varmaan jo reilun kuukauden tässä ollut. Ja vielä 63 minuuttia on jäljellä, vaikka tällä nyt on useammankin kerran ajella. Vakavasti harkitsin, että jaksaisiko jo ajella vähän näitä muutakin karvoja. No, mähän olen siis tällaisia 3-4 sentin mittaisia ehkä, mutta en vaan jaksa vielä. Vedän pelkän pään ja varren. Ei saakeli, että arvaa miten kävi. Aloin sittenkin ajelemaan ja loppukin akku. Toinen tissi on melkein kynitty ja
Muuten ei. Voi Jeesus sentään. Hoho, ei olisi pitänyt. Siitä voi sitten joku lähteä tekemään tuota vaikka itselleen housut, jos haluaa. Täällä tosiaan tämmönen Remingtonin X6, taisin verkkiksestä ostaa. On kyllä hyvä kone ja vaikkei nyt ihan sitä reilua kuukautta akku kestänytkään. Joka viikko mä oon kuitenkin tukkani ja partani tällä ajelen. Ihan ok. Olipahan kuulkaa projekti. Varmaan semmonen reilu puoli tuntia tässä meni. Lajin huono puoli. Olisi niin kiva, kun ei kasvaisi karvat ollenkaan. Miten mä voin unohtaa mun sähköpostiosoitteen? Ehkä siksi, että mulla on 6 eri sähköpostia. Mä en saa päähän, että mikä ihme se voisi olla. 2-vaiheinen tunnistus. Kyllä. Yritän. Kiitos. No niin. No, eiköhän riitä tältä aamulta. Heräsin tuossa suht aikaisin. 7 aikaa varmaan. Ja muutama tunti tämmöstä tehokasta työaikaa tähän aamuun, koska mennään reenaamaan pikkusen myöhemmin tänään. Saan tehtyä jopa kirjanpidon, kerrankin ehkä ajoissa. Inhoan sitä aina, en tiedä miksi. Se on helppo homma, koska tosi harvoin muistan ottaa mitään kuitteja, niin mulla ei ole hirveästi laitettavaa sinne. Mutta siitä huolimatta, se tympii aina. Nyt mä lähden keittämään riisipuuroa tai cream of rice, ja se ehkä on hiutaleista tosin. Mutta jos olisi amerikkalaisia, niin se olisi cream of rice. Mikä on järjettömän kallista muuten siihen nähdä, että sehän on sitä jauhettua riisiä. Olen sitä joskus purkin ostanut. Semmonen reenijuomien teko ja sitten reenille. Ai niin, eilisestä vielä homma eskaloitu silloin illalla pikkasen, kun meni ajamaan ne karvat. Ja kun se akku loppui siitä koneesta, niin mä sitten kiertelin täällä ympäri kämppää. No, sen seurauksena mun piti tietenkin alkaa imuroimaan tätä. No. Kun otin kerta imurin esille, niin oli ihan sama imuroja sitten koko kämppä. Ja sitten mä huomasin tuolla yhdessä ovessa jotain tahroja. Mä aloin peseä niitä ovia. Ja niin se ilta meni sitten siinä aika rattoisesti touhutessa. Viimi nauraa näille mun maniakohtauksille, mitä tässä on ehkä jokunen tullut tässä prepin aikana. Mutta tällaista se mulla on. Se on niin paljon helpompi, kun sä teet jotakin. Silloin sä et niinku kelaa mitään ja touhuat vaan menemään. Niin ne menee ne tunnit ja päivätkin niin tosi rattoisasti. Suosittelen kokeilemaan. Toki on hyvä välillä ihan vaan ollakin. Tuleekin punaista puuroa pitkästä aikaa. Arctic Berries marjajauhetta. Laitan 3 grammaa, sitten tulee tuommoinen melkoinen läjä tuohon. Kuivattuja marja- ja hedelmäjauhesekoitusta. Tää on erittäin hyvän makuinen ja varsinkin tuollaisessa riisipuussa toimii tosi hyvin. Juomat on siellä valmiina. Aamupalalla vähän isolaattia, palariin isolaattia ja sitten näitä kaikkia muita. Tuo tietenkin reenijuomassa ja sitten vielä laturiksi tota. Muista, että kaikista näistä saat -10% koodilla killeri. Älkää välittäkö, jos naama on vähän punainen, niin on myös kädet. Niasiini vähän tuossa aamupalan yhteydessä potkasi. Kestä hirveen kauan. Menee hetken päästä ohite, mutta semmonen mukavan niin kuin kiristävä tunne on tuolla ihossa. Semmonen tuli mieleen, että se kun ajelen salille, että rupesin jo miettimään taas sitä autovaihtoa. Mutta tota, onneksi meillä on tuolla kotona tuo fiksumpi ihminen, niin kuin on saattanut joskus sanoakin. Ja mulla siis oli ajatuksena se, että no, tämmönen tähän dieseliin nyt aika paljon rahaa. Niin jos mä vaihtaisin hybridin, mitä mä lyhennän suunnilleen niin kuin saman verran kuin mitä mulla nyt menee kuukaudessa dieseliin tässä, niin sehän olisi vähän niinku plus miinus nolla. No, sitä ruvettiin sitten oikein laskemaan. Niin loppuviimein 10 vuoden päästä näillä hinnoilla, mitä nyt dieseli on tuossa 2,5 euron luokkaa ja näillä ajoilla,
niin 10 vuoden päästä se olisi mennyt niinku tasan vasta. Eli kun mulla ei ole tosta autosta yhtään pelkaa, niin ei vaan ole niinku mitään järkeä vaihtaa, vaikka tähän menee tätä. Tää menee tohon dieseliin aika paljon rahaa. Taas ne mun auton vaihtohaaveet kaatui. Treenit on reenattu. Oli aika raskasta. Mutta niin se kai vähän pitää olla. Alkaa olla jo pian illan puolella. Semmonen päivä ollut tänään, että on niin tajuttoman kuuma, ettei vitti olla edes ulkona. Onneksi meillä on ilmalämpöpumppu, niin olen maannut sisällä. Mutta nyt kauppaan. Ylämäät on raskaita. Onneksi on vaihepyörä. Noihin lukon kotiin jätin pyörä auki tähän pihalle, mutta eihän se täällä maalla mihinkään. Tuli lämmin vaikka joku tämmönen 6 kilsan lenkki. Mä lähden perunan keittoon ja mä sitten leikkailen nurtsia vielä. Ennäköjään taas jollain ihme tavalla päässyt kasvamaan tässä. Kiitos, hei, että jaksoit katsella tänne asti, jos jaksoit. Toivottavasti. Muistakaa katsoa kaikki mainoksetkin, niin saa vähän enemmän tuloja. Ensi kerralla ehkä maiviikki. En ole ihan varma vielä. Katsotaan. Se näkee sitten. Moi niin.